No varmaan pojilta pitäisi enemmän kysyä sitä, että mitä antia tästä jäi pojille, mutta ainakin niin kuin tiimillä on semmoinen fiilis, että jätkät oli ihan piru uteliaita ja halusi kehittää sitä peliä koko ajan ja semmoinen ylipäätään niin kuin vastuuottaminen siellä asioissa, joita käytiin läpi ja siinä niin kuin pojat kasvoi leiri edetessä ja ehkä paras tilanne ja hetki oli jopa siellä ensimmäisessä pelissä ja ensimmäinen erätauko, kun oli se ensimmäinen harjoituspeli, kun tuli erätauko ja ei siirretty mihinkään, mutta molemmilla puolilla miesten maajoukkoja automaattisesti rupesi käymään asioita läpi ja sitten meidän pojat rupesi myös siellä viisikoittain käymään asioita läpi. Et kyllä semmoinen niin kuin yhteishenki ja semmoinen yhteisöllisyys näkyy voimakkaasti tuosta joukkueesta. Oli kyllä makea. No siis ainakin rymisee paljon, että se on hyvä asia näille nuorille pojille, että ne pääsee oikeasti, niitä haastetaan kunnolla ja nyt oli kovin haaste, mitä tietenkin maailmasta tällä hetkellä löytyy ja sanoisin ehkä, että pelillinen anti, osassa asioita onnistuttiin, osassa ei, että kyllä edelleen väittäisin, että tuolla maajoukkoissa tietyt asiat, niin siellä tehdään upeasti, että siellä on hienoja kaksinkamppailuja pystyvät tuottamaan ja siellä on tosi ahdasta pelata. Että käytännössä toivois, että pystyttäisiin paremmin pelaamaan pallolla, mutta tällä hetkellä ei vielä pystytä. Ja se matka on mun mielestä aloitettu näiden poikien kanssa ja uskon, että se paranee koko ajan. Sitten kun pääsevät tuonne maajoukkuetta kohti, niin pystyttäisiin myös sinne suuntaan tuottamaan itseohjautuvia ja nimenomaan pelaajia, jotka pystyy pallolla pelaamaan, mutta tarvittaessa myös ryynäämään. Seuraava on syksyllä Latvian reissu. Sitä ennen katsotaan vähän, että miten tuo koronatilanne mahdollistaa Ruotsin ja muiden maajoukkueiden tulemisen tänne päin tai meidän menemisen sinne päin, niin se määrittää paljon, että tarviiko meidän tukea käytännössä 19 toimintaa tai miesten toimintaa ja sen mukaan mennään tällä ryhmällä.